Terve kaikki katsojat ja nyt tehdään tämmönen haaste, että me tehdään tähän käteen joku semmoinen naama meikeillä ja jo aloitetaan. Huomioon että me emme maista mitään, vaan nämä ovat puhtaita mielipiteitä ja käytämme pelkkiä testereitä. Eli tämä on primeria ja me aloitetaan tällä nyt ihan ekana. Tässä näemme kun kaverini levittää tätä. Seuraavaksi laitetaan tämmöistä peitevoidetta. Näin. Tässä taputellaan vähän tätä. Noin, joo, kyllä. Nyt laitetaan tätä, mikä tää onkaan? Bronzeri. Niin. No niin. Miten mä teen tän? Ai helvetti. Tämä on tosi ympäristöystävällistä. Sitten laitetaan tätä Maybellinen concealeria. Joo. No niin, tässä laitetaan tätä, mutta tätä ei tule oikein hyvin. Joo, ja siis nämä jotkut tuotteet näistä ei toimi. Ja otimme nyt toisen tuotteen ja tämäkään ei näytä siltä, että tämä toimisi. Tämä toimii. Joo. Te ette kauhean hyvin näe. Kyllä te vähän nyt näette. Joo. Tässä on hyvä kamera kyllä joo. Tää on minun ihana puhelin. No niin. Sitten pistetään takas tonnessa ja sitten vähän vielä taputtaa tasaisemmaksi. Nyt otettiin tuommoista matte blushia. Joo. Sitten pistetään sitä vähän tuohon käteen ja aika vähän vetistä. Tai tommoista. Sitten jos noin, joo. Wow! Very good bro. Sitten pistetään se takaisin tuonne ja bla bla bla. Sitten blendataan tämä tuote. Blend. Joo, tulee hieno tuommoinen hieno jälki tulee siihen kyllä joo. Suosittelen tuota, eikö? Sitten laitetaan tätä, mulla on tämä kanssa ja laitetaan tätä. Tää on puuteri, joo. Sitä sinne käteen, hehe. Tätä on aika kun levittää sormilla. Se pitäisi olla sellainen siveli. Sitten laitetaan Baby Got Highlighter Glowy. Baby Got Glowy. Oh my god! Sitten pistetään se tuonne. Toi noin jo. Sitten taas sitä. Joo. Oh my god! Tässä näette kun tämä vähän kiiltää. Joo. Mistä ei nyt zoomaa. Joo, se on upea. Elikkäs nyt etsitään tämmöstä eyelineria, mutta testerinä tää, koska meidän pitää tehdä silmät ja kulmat. Ja niin. Nyt laitetaan sitten tällaisella Kulmakynällä. Joo, kulmakynällä tehdään silmä, koska ei löydetty testerejä eyelineria. Very good. Joo, näette lopputuloksen sitten. Mutta joo. Sitten laitetaan tällaista, mikä tää onkaan? Kuulipuna. Joo. Ja sitä pistetään hyvin varovasti. Tulee tosi kaunista jälkeä. Very good. Sitten luomiväri nopeasti tästä.
Ja joo. Kyllä, tämmöinen tämä sittari on. Täällä on tosi paljon valintoja. Tuommoinen tuli ja siinä se on nytten. Bye bye. Ja tykkää video. And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink felt like I'm ready to bend. I'm a 10, so I pull in a Ken. Like Jazzy, Stacy, Nikki. All of the Barbies is pretty. All of the Barbies is bad. It girls, and we ain't playing tag.